Mitä vittu? Mä en edes tajunnut, että se tuli niinku yhtäkkiä ovesta siellä. Mitä? Sorva mistään vitusta sinä. Ja tulin. Zorro, nyt mä ymmärrän miksi sulla on ollut tylsää. No? Nää helvetin pitkät käytävät. Vähän tylsää vai? Ei ne oo helvetin käytöt, ne on kaivosten käytöt. Ei. Mä sanoin, että helvetin pitkät. Aa. Mä käyn keittiössä. Helvetin pitkät, that's what she said. Miks täällä on possu aitauks ulkopuolella? Possut karkaa! Ei karkaa enää. Satana. Not on my watch. Ei minun kestossani. On sun sisässä. Hei, Luffy, nyt. Stop. Miks? Stop. Miks? Stop. Älä ole Miks? homoseksuaali. Stop. Miks? Stop. Miks? Oh god. Luffy. Lopeta. No niin. Ei, älä nyt Okei, karkaa no mihinkään. niin. Luffy, no. Stop it, Luffy, stop. Luffy, stop. Mä lyön sua koota. Luffy. Hei, nyt. Nyt loppuu se homoilu siellä. Nyt, hei. Nyt. Okei. Ai oot gay, ok, selvä. On gay. Ai. Aju. Mulla lähti 3 sydäntä. Montako sydäntä sulla on? 9 elämää. Niin, hei. Ampukaa mut, please. Scar, brother. Shoot me. Haista Marko vittu. Tuli just tähän. Haista Marko vittu. Haista Marko vittu. Tuli just takaisin koneelle. Laita kuulokkeet päähän. Haista Marko vittu. No kun mä olin just silleen. Haista Marko vittu. Koska se viisi jää mun päähän, helvetti. Niin, tuu tänne. Haista Marko vittu. Uusi hittibiisi. Marko vittu, tuu. Mitäs hirtee? Hei, nyt. Oi jumala vitun perse. Nyt, hei, please, stop. Ai. Nyt laitteeksi Marka kuolee. Minni, pure Santua perseestä. Oi! Aika pitkä matka yhden perseisen purmisen takia, mutta Kouvolaa, eikö mitähän? Missä sä asuit tähän? en mä kerro sulle. Pase? Sulle sitä kerro säätönä. Se on tuolla. Vitun kirkut. Santo. Kerroko ihan lyhyesti ja ytimekkäästi, miten Minecraftin pelu menee läpi? Näin. Ei kun ihan oikeesti. Mä taidon arvata, mitä se just teki. No. No mitä sä ottaa oven kiinni nokaneesta? Ai, mä luulin pahempaa. Mä jätän tätä enchantment-mestaan silleen näin ja laitoin ovenkin merinaamaista. Ei oikeesti. Ja vittu miet. En minä tiedä Minecraftin koko vitun tarinaa. No siis... Oota mä nielasen. Jää. Oota mä minä alasen. Tapa endermanejä. Demonstroi jotenkin. Hei, Santo. Mitä? Mä löysin timanttia. Haista vittu. Toi on niin perus. Kyllä.
sinne asti, kun mä otin toiseksi, eikä vain vielä olemassa. Siis mä otin ensimmäisenä viimeisen bossiin, joka on Enderpearl. Ja se on aikaisemmin Enderpearl, jos on 10 viikosta, se on 100 elävää. Onko se Enderpearl, se on yhtä ikinä voittaa? Ei se on Se ei saa. Kuinka vaivan? Hommat jokaisen maassa. Tai se on. Ja se oli eteenpäin. Loppukivi. No kun se paikan nimi on The End. Hei Santo, Mitä? arvaa. Lisää timanttia. Joo. Ja tällä kertaa ei jätä niitä vitun käytyvien vaarallista redstoneja, vaan sä otat ne messiin, koska me tajuttiin vasta, että siitä saa tehty hienon näköistä blokkia. Yes. Santo, Niin. laula se kiva laulu. Vasta Marko vittu. Nä. Haista Marko vittu. Nä. Vedä itses hirteen. God damn it, onko väkivaltainen tässä One Piece-jaksossa? Eikö se aika reilu? Ja sitten sit siellä kävi semmonen niinku oikein rauhallinen. Ding, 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 ding. Ja sitten loppuu siihen, että mä ammun sut. Ding, ding. Noniin, missä creeperit, tulkaa antaa hali. Heti. Sisälle homppeli. No okei, jos sä räjähdät, se ei oo niinku sit mun syy. Mut jos sä... Ei kun totta kai se on sun syy. Jos sä tuot yhdenkään creeperin lähelle meidän taloon, niin mä tapan sut. Älä tapa. On yksi, mikä vittu 10 käskystä. Älä tapa. Terveisin Jeesus vitun Kristus, saatana. Mitä? Me ollaan tehty syntejä. Meidän pitää pyytää nyt anteeksi. Haista Jeesus pitkä vittu. Ei mitään. Ei mitään päähän. Haistu Santo paska. Ihan sua. Käy. Mä voisin oikeastaan kestää, kun vetäsee Minecraftin läpi. Riippuu ihan täysin siitä, että kuinka on sä, niinku, tai milloin sä löydät timanttia, että sä voit tehdä endportaalin. Milloin sä löydät beleissä, että sä voit hommaa vittu, tai hommaa niitä vitun blaze roddeja, tehdä blaze powderia. Kuinka kauan sulla kestää, että sä tapaat vitusti endermaneja ja saat niistä siltä vitusti enderpearlia, ja kuinka kauan kestää, että sä löydät se vitun strongholdin, jossa on se helvetin kehikko. Eli ihan vitun kauan, riippuen, että kuinka vitun hyvä tai vitun huono säkä sulla on. Okei, eli kannattaisiko me mennä kaivoksiin? Ei. Helvettiä! Mikä toi tyyni vastaus oli? Ei. Ei. Eikä se, että joo, se on maan alla. Pitäisikö me mennä kaivoksiin? Ei. Ei. Okei, no pitäisikö mennä kaivoksiin? Ei. Ei kun ihan oikeesti. Ei. Vasta jume seisting. Mitä? Hirvi auta mua. Na. Hiljaa. Marko vittu, tuu. Na. Vedä itses hirteen. Na. Haista Marko vittu, tuu. Sitten kun se oikeesti... Sitten tai joskus johonkin anime-karaoke, niin mä menen laulaa sen noilla sanoilla. Ei! Ihan normaalisti sit niinku... Mitä Juha? Sitä minä, että... Hädee. Tapa itse. Niin tapa. Aa. B. D. E. G. Niinku gay. Toni. Kiva Ja kohtaa kun sä oot niin mun toi yks Pokemon feintas. Se feinttas ja Mä duppaan sen kuolleen, niin mä otan hei. Santo. Meri. Santo. Mitä? Mä tiedän, että mä kuolen ennen sua, että sä tulet laulaa ton Siis mä kuulen ihan jumalattomasti kaikkia noita moppeja. Mutta mä en tiedä mihin ihmeessä. Slaimia ja kaikkea kuule. Hei, Nousi puolesta. hei, kaverit. Kaverit. Ja vedä. Ollaan kyllä vai kavereita. No, ystävät, rakkaat,
Mussukat. No niin, hei. Homoneekerit ja... Niin? Haluatteko te tulla vähän seikkailemaan mun kanssa luolaa? Mä löysin aika kivan ison luolan. Bibi, seikkaillaan. Kuuletko kutsun seikkailun? En! Sen kanssa seikkaillaan. Joo. Mennään Didonaahan. Tuon ehkä mun tavarat, ylimääräiset tavarat pois. Mitä mä ikinä muistan, miten hemmetissä ne tehtiin? Kummalla mä teen ton vitun enchantment paskan katon? Tällä. Ai tällä. Kato mua, saatana. Joo, on ehkä hiljaa. Millä vitulla se nyt meni? Mikä? Harniska. Miksi mä kysyn aina sen, kun mä en osaa? Kaikki paitsi ylimmästä keskimmäinen. Meru, sun pitää harjoitella. Joten nyt arvon peliaattelut, katsotaanpas tänne. En mä osaa. Kato nyt tänne, niin mä teen sen sulle. No, anteeksi nyt vaan, että minulla on tosi paska muisti näitten No, kanssa. pippeli hei, kummasta mä teen ton paskan katon? Tästä vaiko tästä? Siitä. Tää. Niin. Ok. Mitä vittu? Mä en edes tajunnut, että se tuli niinku yhtäkkiä ovesta siellä. Ja mitä? Soro, mistä vitusta sinä? Minä tulin. Minä tulen nyt, etteis tiedä. Nyt minä tulen. Nyt minä tulen. Mitä? Nyt minä palan. Entisä kuumempana nyt. Hei, Luffy. On sun sisällä. No voi kun kiva. Hyi helvetti! Luffy. Nyt pelottava. Apua oikeesti. Luffy. Kata. Aika mun mielestä. Tästä vittu. Ai! Molemmat löi samaan aikaan. Ai! Oi! Ai. Hei, sä löysit lapissaan. Kiitos, Soro. Ilja. Nyt! Varma vittu. Hei nyt. Mitä vittua? Mä just kuuntelen siellä biisiä. Mä voidaan koskaan kuunnella sitä, että mä en muista Mulla on enää 6 lapislatsuliblokkia ja mä oon tässä vaiheessa. Niin. Mä en saa tästä kattoa aikaisin millään. No odota nyt, pitää hakea lisää. Tuuko se Meru, tuuko se mun kanssa seikkailemaan? Hei. Oota hetki. Soro. Tehdäänkö tästä silleen, niinku, tähän laitetaan semmonen niinku kolmionmuotoinen redstone-blokki juttu? Jep. You know? Se on mun jännä katto. Jep. Teette. Tehdäänkö semmonen? Jep. Joo. Tää on mun redstone-blokki, please. Moi Minni! Terve! Sano Ellille moi ja pure Santua perseestä. Sano Santolle moi ja pure Elliä perseestä. Sano perselle moi ja pure Santoa Ellistä. Mitä? Goddammit. Putkuttaako sua Minni? Anna mulle se. Anna. Saatana! Mä olen valmis. Anna mulle. Paitsi mulla on tortsei. Onko sun redstone-blokit mukana? Mitä? Redstone? Haista paska, sun piti hakea mulle niitä. Sorry. Olle, haista mulle redstone-blokkia, please. Sitten onko sun redstone-blokit mukana? Ei, redstone mitkä? Kerrankin mä vittu suhun luota, niin ei. Sä voit liittää sitä. Mä häivyn hetkeksi aikaa, ne kohtaako se. Pako. Tää. Mä feidään teidät. Okei. Ei vielä tos. Se me Deeteristä etsii meitä. Missä te ootte täällä? Ei me olla siellä. Mitä? Luffy. No. Tule seikkailemaan.
Haistakaa vittu. Ota nyt. Odota, jos noin molemmat tulee tuolta. Mitkä noin molemmat? Marko ei pelaa. Ai. Nyt! Mennään. Tuleeks toi Toni? Toi Toni. Montako Tonia täällä on? Toni. Ei kun Santoliini. Kuule Santoliivi! No Rintra Santo, onko se parempi? Luffi, miksi sä oot niin lähellä? Okei, toi pelottaa jo. Okei, tarvitsee lisää Lapin pissaa. Koska täällä on... Lapin pissaa, lapislatsuli. Se on Lapin pissaa nyt. Lappipissa. Anna pois, tupissa, pissa. Helvettiä sä teet. Mitä helvettiä sä teet? Hei, Saro. Sulla on tupakkatupit nenässä senkin norsu. Oi luoja. Rakastan tupakatuksua aamutuilla. Juu, etpä. Olen vain erittäin jei. Mitä ihmettä? Hei, pitäisikö meidän Santo nyt kuvata se? Mikä? Se alku. Mikä alkaa? Se 3 miestä. Meillä ei ole TNT, me saadaan sitä loppuosaa siitä. God damn it. Eikö me... Hei, kyllä meidän pitäisi nyt saada TNTtä. Kyllä meillä nyt siihen on tarvikkeita. Gunpoweria on ja... No mä ainakin teen enchantmentin tähän mun pikakseen ekaksi, koska mä en halua mennä mun leveleitä. Ai sä teet sen tolla lailla. Mä ajattelin tehdä niinku näin. Kato, sillä niinku tasoittain. Nyt pitäisi sellaisia kiipeämäänkin vielä. No päiväinen nälkä sentää. No nyt ehkä tää riittää tää hiekka. Joo. Periaatteessa mennään vaan kaivamaan johonkin hon perseeseen, että saadaan tätä kattua. Onko sillä joku oma se kerros, mihin sitä on? 1, 3, Sitten. Vai? 6, 7, 8, 9, 10. Tää 11 blokkia lapislatsuliin. Eli 11 blokkia lapislatsuliin tarkoittaa 99 lapislatsuliin. Voi jumala. Minulla ei ole kenkiä eikä hattua, mitä tämä on? Soru on melkein alasti. Oh no. Mut siis mä tein tohon tuon alasimmen sitä varten, että siihen voi laittaa sen vitun... Että jos joku haluaa jostain vitun syystä nimetä oman miekkaansa vaikka sykkivä pippeliksi, niin voi tehdä tossa vitun Joo. alasimella. Yes. Nyt on housut, on sitten lakki. Tarvitsee kypärän. Niin se ei oo väliä, että mihin sen laittaa ton fire-homma paskan. Se voi laittaa niinku johonkin armorin palaseen, mut niinku kannattaa, jos tulee Aqua Affinity, niin se pitää laittaa tohon kypärään. Koska se on silleen, että sä voit hengittää veden alla. Okei, eli ei mieluusti kypärähän. Ja Featherfallin kannattaa laittaa kenkiin. Eli sun kannattaa laittaa se joku pöksyihin tai laittaa. Joo, sitä mietin. Ei oo mitään väliä, mutta kannattaa laittaa näihin. Joo, mä laitan sen tuohon noin. Kling kling kling. Minä kyllän! Minä palan, Tai nyt toki minä palan. Tossa on pikkusen tää mittari ja mä käytän tuon loppuun, koska se on ihan punaisella ihan pikkusen, mä käytän sen loppuun ja sitten vaihdan tuohon. Sitten pöksyys. Niin sä teit kokonaan uuden chestplate ja laitat Joo, siihen. laitan. Joo, ihan järkevää silleen. Koska... Ei kun laitetaan ihan niinku melkein paskana olevaa juttu, niinku joo. Eiku hetken. Menee rikki heti. Saisko... Oh shit. Saisko tuohon niin... Kannat turpa kiinni. Saatana. No niin, lehmät nussikaa. Goddammit, mä otan 9 noita points. It's time to fuck. Eiku mitä? Eiku hetken, paljonko se tähän tarttii? Goddammit, 2. Nää! God. Oho.
Oikeesti, mulla on nyt mulla on niinku tallis, mä tein... Soro. Mitä? Tuu sivuun vasta. Sivuovesta. Joo, ei se. Mikä? Siis tämä. Pysähy siihen. Kato ylös. Älä sä joku meruansa taas. No joo, mä laitoin itse siihen ihan Fortin Looms, että kuka huomaa sen, mut niinku... Mä voin että nojaa, kuka ei huomaa sitä. Onkohan se suunnitellut ja kuinka meru saada pelätettyä? Niin, laittaa niinku sinne ylös siihen saman tien niinku siihen sänkyjen läheisyyteen laittaa TNT, ja Meru oli